Ei vitsi mikä näitä ähii vaivaa. No niin, tässä kaikille, mä oon Kossu 007. Miten teillä menee? Mulla menee loistavasti. Tää helle on niin kiva, että niinku mä rakastan hellettä, että tekis mieli mennä jääkaapin sisään viilentymään oikeesti, että jättäkää tykkäys, jos haluatte, että mä menen jääkaapin sisään, että jos mä yritän, niin mä saatan mahtua, mutta mä en tiedä haluanko mä yrittää, että jättäkää tykkäys, jos haluatte, että mä menen jääkaapin sisään. Mut joo, että tällä videolla me käydään semmoista niinku asiaa läpi, että onko Hege Höge vai onko Höge Hege vai miten se nyt meneekään, että onko Hege, tyyppi joka on mun videoilla aika paljon ja joka on sanonut esim. Tämmösen lausahduksen. Simo ja Turpaane päätä patteriin, hei päätä patteriin, hei päätä patteriin, hei. Niin, elikkä onko toi tyyppi, joka laulaa äsken noin kauniisti Höge-kanava YouTubesta, joka on, niin kuin, tekee loistavia 10 minuutin videoita, jossa on miljoona midrollia ja kaikki saatanan thumbnailit on samannäköisiä. Että tänään on se kysymys, että onko Höge Höge, että toivottavasti me saadaan se selville. Ja kertokaa kommenteissa, onko Höge Höge vai Höge Höge, että tää menee erittäin oudoksi. Mutta eiköhän käydä niinku läpi nyt noita Högen videoita. Okei, eka video mitä katsotaan Högeltä on tämmönen, minkä otsikko on eka asehaaste, voitto, kysymysmerkki. Elikkä meidän pitää niinku katsoa tää video, että voittiks, koska siinä lukee voitto, kysymysmerkki, että se ehkä voittaa, ehkä ei. Ja mä voin spoilaa tällä hetkellä, että se ei kyllä voittanut, mutta se pisti kuitenkin ton tohon otsikkoon. Mutta joo, katsotaan miten tää video alkaa. No niin, eli morvaa kaikille, sen Höge täällä. Tosiaan tänään virran aiheena olisi taas kerran uusi Fortnite-haastevideo. Ja mulla on kaikille teille tähän väliin pikkuinen 10 sekunnin haaste. Okei, nyt on 10 sekunnin haaste. Nyt kaikki nyt hereillä. Ootteko hereillä? Mikä tää on haaste? Mä veikkaan, että tää on aika vaikea haaste, jos tää on 10 sekunnin haaste. Koska 5 sekunnin haasteet on aika helppoja, mutta 10 sekunnin haasteet. Ootteko te valmiita? Laita tällä videolle tykkää seuraavan 10 sekunnin aikana ja tilaa mun kanava ilmoituksella, niin sä tulet voittamaan sun seuraavan Fortnite-matsin. Mutta tää toimii vaan, jos et tehdä noin molemmat asiat alle 10 sekunnissa. Okei, vitsi, toi haaste oli vaikea. Mä en ainakaan ehtinyt tehdä tota. Kertokaa kommenteissa, ehdittekö te tehdä ton haasteen. Mulla on teille oma 10 sekunnin haaste. Tykätkää videosta, tilatkaa kanava ja laittakaa ilmoitukset päälle ja kommentoikaa koko saatanan raamattu tuonne kommentteihin. Niin jos te onnistutte tehdä ton 10 sekunnissa, niin saatte Högenteen postilaatikkoon, että katsotaan kuinka moni ehti tehdä ton. Ja se kuoli, että katsotaan se nyt, että jos sen toka yritys menisi paljon paremmin. Tätä mä meinasin. Tarvitaan hyvä alku, niin kuin hyvä startti oikeasti sillä matsilla. Ei saada kuolla ekalle tyypille. Ja saada joku hyvä ase. Tää on oikeasti hyvä ase. Okei, tokassa matsissa sai sentään tapo, mikä on hyvä. Ja se sanoi, että tarvii hyvää alun ja hyvää aseen, niin menee hyvin sitten toi matsi. Että se on nice. Mutta katsotaan sitten, miten toi matsi jatkuu ton haasteen kanssa. Okei, katsotaan, että tää matsi menisi vähän paremmin. Ja toi ei ollut mikään mun editointimuokkaan. Se oikeasti vaan vaihto. Heti kun se sanoi, että joo, hyvä, että saatiin eka tappo. Ja sitten, että tämä matsi alkoi hyvin, niin sitten se vaan vaihtui seuraavan matsin alkuun, että se ei näyttänyt, että se kuoli siinä seuraavassa asteessa, mikä oli mun mielestä aika hauska, että se on silleen, että jes, vitsi tämä matsi meni hyvin, hyvin menee, että tästä on hyvä jatkaa, ja sitten se vaan aloittaa uuden matsin, mikä on ihan saakeli hyvä editti mun mielestä, että ei voinut niinku näyttää, että se niinku kuoli sitten siinä haasteyrityksessä. Ei, oho, meillä kyllä 4 tappoa, mä en yhtään kattonut. Ja siihen se loppu, voi vitsi. Nyt ei kyllä ole ollenkaan mun päivänäkään Fortnitein kannalta, mut hei, kumminkin saatiin 4 tappoa, ei kumminkaan saatu voittaa. Aloittakaa ihmeessä tykkää tälle videolle, koska jokainen tykkää 1% mahdollisuus siihen, mä oikeesti voitan matsin. Mä tarvin teidän apua tästä, on ihan mahdoton tehtävä mulle muuten, koska mä oon niin noobi tässä pelissä. Okei, se sai tossa kolmannessa matsissa 4 tappoa ja sit se kuoli, että se oli aika nice. Ja sit se vaan lopetti sen video siihen, että yrittikö se niinku 3 kertaa tota haastetta ja sit se luovutti, et se ei niinku näköjään tiedä sitä grindia, mitä pitää tehdä haastevideoille, että niinku se ei tiedä, että niinku ostoskerron haastetta pitää yrittää niinku koko saatana viikko, että sit sä tajut, että tää haaste on ihan perseistä eikä jaksa yrittää tätä enempää. Että sit se lopettaa sen video siihen, että mä tarvin teidän apua, että jättäkää tykkäys, niin tota mulla menee paremmin tätä tai jotain tällaista, että niinhän se menee, että jättäkää tykkäys tähän videoon, niin mustakin tulee paljon parempi Fortnite-pelaaja, että se aina menee silleen, että Fortnite-tubettajien kanssa, että mitä enemmän tykkäyksiä, niin sitä parempi Fortnite-tubettaja se saakeli on. Okei, seuraavaksi käydään läpi Högeen Minecraft-video, minkä otsikko on trollasi mun kaveria Minecraftissa, tähtimerkkiä sisällä, se raivostui. Ja jos haluat olla pro-tubettaja, niin muistakaa laittaa tähtimerkkiä sisälle joku teksti, niin ainakin tulee näyttökertoja. Suosittelen käyttää vaikka se raivostu, melkein kuolin tai melkein mut adoptoitiin tai jotain tällaista, niin ainakin alkaa tulee näyttökertoja, että suosittelen tehdä sen. Ja tällä videolla Höge trollaa sen kaveria Minecraftissa ja jotkut oli kommentoinut, että onko tää näytelty. Ja kertokaa kommenteissa, kun ootte nähneet tämän videon jotenkin, että mitä mieltä te ootte, onko tämä video näytelty. Ja mä niinku en halua hirveästi käyttää tätä videoa läpi, koska ei vaan niinku silleen kiinnosta, mutta tässä on pari semmoista juttua, mitä voisi nyt tässä käydä läpi.
No niin, eli moroa kaikille sun hyökkä täällä. Tosiaan tänään videon aiheena olisi taas kerran uusi Minecraft-video, mutta ei mikä vaan Minecraft-video, vaan tässä videossa mä tullaan trollaamaan mun kaveria Minecraftissa todella pahasti. Mä tuun trollaamaan mun kaverin niin pahasti, että videon lopussa ettei mitään rajaa. Te ette tuu uskomaan sen reaktioita videon lopussa, kun mä trollaan sen. Kannattaa ihmeessä katsoa tää videon loppuun asti. Joo, mä teen tässä nopea mulle työkaluja, vaikka sullekin, että voidaan vähän nopeammin hakkaa tätä puuta. Okei, että. Okei, tässä meillä molemmille pikaksi, voidaan hakkaa vähän nopeammin puuta. Ai pikaksella puuta? Miksi muuten hakataan lapiolla näitä eläimiä? Kannattaa luottaa vähän muuhun. Mä katson netissä. Ootko ihan varma? Hei, vois muuten syödä? Mulla on aika... Toi ruokapaikka niinku aika vähissä. Tää on raakaa. Sä oikein teet. Siis mä teen meille beissiä, et me ei kuolla hirviöillä. Niinku, en mä tiedä, että en mä nyt sano, että se matkii mua, mutta mun Minecraft-videolla niinku mä käytän niinku työkaluja väärin ihan tosissaan, että mä niinku tiedän, että kuinka hyvä Minecraft-veteraani mä oon, niin eikä höykiä matki mua. En mä nyt sano, että se matkii mua, mutta aika jännä sattuma. Ja mitä muuta tässä videossa käy, että miten se trollaa se friendi, niin se esim. Buildaa niiden ekan talon random blokeista, mitä minä ja Mikki ainakaan ei tehty. Ja sitten se antaa se friendille jotain raakaa lihaa tai mätää lihaa, mitä niinku, mä en ainakaan syönyt mitään raakaa kanaa mun ekassa Minecraft-videossa. Mä tosin timantteja. Mä hakkaan nyt tässä nopeasti meillä. Tarvit iron pickin, et sä voit saa. Se mulla ei oo rautapikki, mun on pakko hakkaan teillä. Ei lopeta, mitä sä oikein teet? Mä mennään kaikki timantit hukkaan. No pakko, mulla ei oo sitä toista pikkiä mukana, sori. No niin, tästä löytyy vihdoin rautaa. Joo, hakkaa se vaan, mä en halua tulla mun pikki. Vittu, mä tipoin laavaa. Sinne meni kaikki. Mä oikeesti vaihan nyt seuraavan jaksain. Sinne ei pitänyt hakkaa suoraan alaspäin, et sä muista suomaa sääntöä. Ei mua kiinnosta tota ihan p***sästä, mä oon servu. Okei, ja ei millään pahalla Höge Friendia kohtaa, joka on tällä videolla mukana, mutta se kuulostaa niin niinku innottomalta, että se on niinku... Se niinku tuntuu siltä, että se olisi niinku herännyt 3 minuuttia aikaisemmin ennen kuin aloitti kuvaa. Että se on niinku hauska kuunnella, kun se... Niinku se reaktiot on vähän semmosia, että se on niinku hauska kuunnella sitä. Ja esim. Niinku siinä lopussa, mitä mä näytän teille niistä reaktioista, niin se kuulostaa siltä, että niinku joku saakeli yrittää viedä sen lasta pois sen luota ja sit sitä niinku ei voisi yhtään kiinnostaa sen lapsi, että se on vaan silleen, että ei, mä teen sitä, tätä, en mä tiedä. Mutta ei millään pahalla, mutta se vaan kuulostaa niin hauskalta. Ja sitten tuo video loppuu siihen, kun Höge saa jotakin maagisesti sen friendin tippumaan laavaan. Mä en tiedä, miten hupsu se friendi on, kun se tippuu vaan sinne laavaan. Ja sitten se friendin rage kuittas, koska se menetti sen kaikki tavarat. Ja sitten siitä videosta tuli loistava 10 minuutin 2 sekunnin video. Että mä ainakin tykkäsin, kun suosittelen mennä tsekkaa. 10/8 anna arvosanaksi. Ja niin. Mutta siinä oli toi Minecraft-video, mutta katsotaan vielä yksi video, ja se video on Högen Fortnite-haastevideo taas, minkä otsikko on Nollan tapo Solo Squad haaste, voitto taas kerran, ja se ei taaskaan voittanut, mutta pidetään se nyt siellä otsikossa kuitenkin. Ja eikä tällä videolla Höge yrittää voittaa Solo Squadissa matsia nollalla tapolla, et eikö se aika ilmiselmää tossa saa kyllä otsikosta päätellen. Mutta joo, katsotaan miten Högen matsi meni. Okei, okay. Päästiin kumminkin niinku top 3 ekas matsissa, tää oli tosi hyvin. Saatiin kans toi tehtävä tehty place top 6 squads. Ja muistakaa käyttää itemshopissa superdekkuedokoodia HG, josta te tukee mua täysin ilmatteeks. Mut tosiaan, me nähdään huomenna uuden videon parissa, ja siihen asti se on Högen puolesta, morjes! Okei, tossa matsissa Höge pääsi aika loppuun, mut sit se kuoli noille yhdelle tyypeille. Ja se tykkäs käyttää näkeen tota bro ääni juttu tossa. Ja aina kun mä kuulin bro, niin mä lollasin todella paljon. Ja sitten kun se oli kuollut, niin sitten se päätti lopettaa video ja se pluggas sen support creator koodi. Ja mäkin pluggaan mun, että käyttäkää Fortnite item shopissa kossu alle-007 support creator koodi, että se olisi tosi loistava, jos tekisitte sen. Ja sen jälkeen, kun se olisi pluggannut sitä, niin video oli about jotain minuutti jäljellä. Ja mitä se teki, niin se jätti vaan sen support creator koodi jutun siihen näytölle ja laittoi musiikkia taustalle, että se venytti sen videon 10 minuuttiin, kun oli niin kuin 9 minuutin kohdalla, että se niin kuin ei puhunut ollenkaan vika minuutin aikana, vaan oli vaan support creator koodi näytöllä ja sitten toi saakelin musiikki pyörimässä, että kuka saakeli nyt venyttää niiden videoa tolleen noin. Mut joo, erittäin pro tubettaja taktiikka sekin. Mut joo, et ei mulla mitään muuta, että tää videon niinku kysymys oli se, että onko Höge Hege vai Hege Höge. Mä en ole vielä ihan varma, että kertokaa kommenteissa mitä mieltä te ootte, et ehkä yhdessä me voidaan päätellä tää. Ja 10 sekunnin haaste, tilatkaa kanava, laittakaa ilmoitukset päälle, tykätkää videosta, jakakaa friendille. Ja käykää kommentoimassa Högen uusimpaa video, ootko sä se Hege? Kaikki jotka kommentoi sen on kovi äiji ja saa oman T-Rex skinin Fortnitein, no scam tai mitään. Että kannattaa tehdä se.
Ja ei mulla mitään muuta, että toivottavasti piditte videosta. Ei mitään heittiä högeä kohtaan, vaan niinku ihan läpärä tehty video, että älä please copy strikea tätä niinku joku yksi henkilö. Että ei mulla mitään muuta, että käykää tsekkaa. Niinku Högeen kanavalla on linkki ja sitten Hegeen kanavalla on linkki, tai voitte seuraa Hegeen IG:ssä tai jotain, että en mä tiedä haluuks Hegeen sitä. Mut joo, ei mulla mitään muuta, että heippa!